Seuraava puhuja on Kristiina Kaihari, opetusneuvos Kristiina Kaihari opetushallituksesta. Hänellä on myös monta hattua. Ja tänään hän on täällä lähinnä kertomassa Euroopan neuvoston uusista projekteista. Meillä on ollut ilo Helsingin ranskalais-suomalaisessa koululla, mutta myös Faktabaarilla työskennellä yhteistyössä Euroopan neuvoston kanssa. Ja esimerkiksi tänä kesänä me tehtiin materiaalia, joka tullaan julkaisemaan nyt lähiviikkojen aikana kaikissa Euroopan neuvoston jäsenmaissa näistä samoista asioista. Mutta Kristin, ole hyvä. Joo, kiitos. Kiitos paljon Kari ja kiitos kutsusta. Ja itse asiassa tässä on jo tullut pohjustuksena tosi paljon moninäkökulmasta lähestymistä tähän tosi tärkeään teemaan. Ja ajattelin tuoda tosiaan tähän vähän nyt myös tätä niin kuin Euroopan neuvoston näkökulmaa ja tämmöistä niin kuin kansainvälisen yhteistyön näkökulmaa ja sitä, millä tavalla nämä itse asiassa Euroopan neuvoston tosiaan demokratia, kompetenssi, työ linkittyy ja ylipäätänsä demokratian ihmisoikeuksien edistämiseen, oikeusvaltioperiaatteen edistämiseen liittyvä tosi tärkeä työ linkittyy meidän Suomen tähän ihan koulutusjärjestelmän kehittämiseen, opetussuunnitelmiin ja siihen, mitä siellä ihan käytännössä kouluissa tapahtuu. Ja toki kouluthan on osa yhteiskuntaa, mitä kaikkea elementtejä tähän liittyy. Ja ihan tässä jo avauksena täällä näimme oppilaita, opiskelijoita Helsingin ranskalais-suomalaisesta koulusta. Ja ihan tässä avauksena niin musta on niin tosi ihana näyttää tämmöinen kuva, joka on otettu 1,5 vuotta sitten huhtikuussa Helsingin ranskalais-suomalaisessa koulussa, kun Suomi oli Euroopan neuvoston puheenjohtajamaa, ja silloin meillä oli ilo järjestää Euroopan neuvoston EPANin, eli Education Policy Advisors Networkin kokous täällä Helsingissä Paasitornissa yhteistyössä opetus- ja kulttuuriministeriö, opetushallitus, oikeusministeriö ja ulkoministeriö. Ja tosiaan meillä oli ilo päästä vierailemaan Helsingin ranskalais-suomalaiseen kouluun. Ja tässä kuvassa on tietysti oppilaiden ja opiskelijoiden lisäksi, siellä taitaa olla vähän kouluhenkilökuntaakin, niin just näitä eri Euroopan neuvoston maiden EPAn edustajia, eli niitä henkilöitä, jotka omassa maassaan vievät eteenpäin sitten näitä demokratia-, ihmisoikeus-, mediakasvatuksen asioita sieltä opetussuunnitelmista sitten sinne ihan käytännön toteutukseen. Ja itse asiassa tämä oli niin kuin sillä laillakin tosi, tosi ihana tilaisuus, että me päästiin sinne koululle, jossa me kuultiin, että kun oppilaat ja opiskelijat itse kertoivat, mitä he tekevät, miten he tekevät, kuinka demokratia-, ihmisoikeus-, media kasvatus on siellä koulun toimintakulttuurissa sisällä. Ja minkälaisia mahdollisuuksia siinä on, kun annetaan nuorille se mahdollisuus osallistua, vaikuttaa, innovoida. Ja toisaalta sitten siellä on jatkuvasti takana se mitä sitten myöskin opitaan yhdessä siellä koulussa ja lähiympäristön kanssa yhteistyössä. Ja tosiaan tämä nimenomaan on meidän opetussuunnitelmiakin ihan semmoinen keskeinen asia. 2016 käyttöön tulleet perusopetuksen ja lukion opetussuunnitelman perusteet, niin siellä on niin kuin aivan se yhteinen suuri asia on se iso tavoite, että kouluissa luodaan, kehitetään osallisuutta ja yhteisöllisyyttä edistävää toimintakulttuuria, jossa kaikki ovat mukana ja luodaan uudenlaisia käytänteitä siihen. Ja tosiaan Euroopan neuvostosta sen verran, että Euroopan neuvostohan on vanhin ja suurin ihmisoikeusorganisaatio maailmassa, ja se on vuonna 1949 kylmän sodan keskelle luotu. Ja itse asiassa siihen on sitten tullut sitten siinä matkan varrella jäsenmaita niin, että tänä päivänä niitä on 47. Ja 90-luvun alussa tuli paljon juuri näitä entisen Itäblokin maita, jotka sitten pikkuhiljaa itsenäistyivät ja osa vapautui sitten diktatuurin alaisuudesta. Eli siellä niin kuin alettiin ensimmäistä kertaa harjoitella näitä demokratiakysymyksiä koko yhteiskunnassa ja sitten myöskin koulutuksessa. Ja nämä on heti otettu tietysti Euroopan neuvostoon, he on liittyneet jäseniksi. Viimeisimmät on tainnut 2007 Pohjois-Makedonia liittyä. Ja todellakin Euroopan neuvostossa käynnistettiin sitten tämmöinen iso
koulutukseen liittyvä projekti, eli tämmöinen EDCHR, Education for Democratic Citizenship and Human Rights Education, jossa hyvin paljon nyt sitten tosiaan koottiin eri maista esimerkkejä, aineistoja, siinä on evidenssipohjaa tietysti taustalla hyvin vahvasti, erilaisia koulutuksia, työkaluja, millä tavalla demokratiaa viedään eteenpäin, demokratia- ja ihmisoikeuksia kouluissa, oppilaitoksissa, opettajan koulutuksessa. Ja tosiaan siinä on tosi paljon ollut myöskin tämmöistä niin kuin vertaisoppimista matkan varrella. Ja tosiaan siinä tuotettiin hyvin paljon erilaisia julkaisuja, erilaisia mahdollisuuksia niin kuin nähdä sitä, miten eri maissa toimitaan näissä asioissa. Ja tosiaan se kesti 20 vuotta, vuodesta 1997 vuoteen 2017 asti tämä hanke. Itse olin siinä 10 viimeistä vuotta mukana Suomen edustajana, joka maasta oli yksi koordinaattori, jossa sitten tuotiin niinku sitä näkymää, että miten niinku kussakin maassa näitä asioita viedään ja mitä voitaisiin tehdä vielä paremmin. Et se on niinku tosi tärkeää, että saadaan sitä näkymää kansainvälisestikin, että mitä muualla tapahtuu, mitä voidaan oppia. Me Pohjoismaat ollaan kyllä aika mallioppilaita tässäkin siellä oltu, että kyllä sit aika paljon katsotaan, että mitä me tehdään ja Suomi varsinkin. Toki meilläkin on vielä jatkuvasti kehittämistä, nämä asiathan ei ole valmiita. Ja varsinkin tänä päivänä, jos ajatellaan demokratian tilaa maailmassa, niin sen puolustaminen ja just ajatellaan nimenomaan tätä informaatiopuolta ja tätä informaatiotulvaa, fake newsia ja kaikkea, millä tavalla me pystytään sitten puolustautumaan sitä vastaan, että meitä ei manipuloida hyväksymään niin kuin vääränlaisia tarkoitusperiä, joita saattaa olla siellä taustalla tässä. Nyt on tullut paljon esimerkkejä siitä. Nyt tosiaan 2018 Euroopan neuvosto julkaisi sitten tämmöisen demokratiakompetenssien viitekehyksen, Reference Framework for Competences or Competences for Democratic Culture, joka on niin kuin se, nimenomaan se semmoinen lähtökohta, mitä voi kaikissa maissa ja pitäisikin käyttää jäsenmaissa niin, että sen kautta sitten reflektoidaan, viedään eteenpäin sitä demokratia- ja ihmisoikeuskasvatuksen kysymyksiä nimenomaan opetussuunnitelmien kautta. Ja ei kaikissa maissa ole näitä asioita opetussuunnitelmissa mainittu. Meillä Suomessahan todella, tässä jo kollega toi esiin, ja tässä on aikaisemmissa esimerkiksi tullut esiin, että meillä on niin kuin tosi, tosi monessa kohdassa ne asiat. Ja se on velvoittava normatiivinen opetussuunnitelma, perustuu tietenkin lainsäädäntöön ja asetuksiin. Ja tosiaan tämä EPAN-verkosto on nyt sitten tämmöinen Education Policy Advisors Network, eli jokaisesta maasta on tämmöinen ekspertti, joka nimenomaan tuo tähän EPAN-verkostoon sitten sen oman maan näitä näkökulmia, ja sitten myöskin omassa maassaan pyrkii niin kuin varmistamaan, että me ollaan huomioitu tämä Euroopan neuvoston reference framework, eli tämä kompetenssiviitekehys, ja mä olen Suomen edustajana siinä. Ja me ollaan sitten siellä reflektoitu niin kuin eri maiden opetussuunnitelmia, että millä tavalla ne vastaa tähän niin sanottuun perhoseen. Eli tämä perhonen on tämä Euroopan neuvoston demokratiakompetenssien viitekehys, ja tässä on tosiaan 4 eri ulottuvuutta. Tässä on arvot, asenteet, taidot, tiedot ja kriittinen ymmärrys. Ja nämä kaikki on avattu, tässä on niin kuin 3 tämmöistä julkaisua, jossa on sitten avattu niin kuin tarkemmin, että mistä jokaisessa näistä 20 kohdassa on kysymys, ja millä tavalla voidaan myöskin niin kuin nähdä niitä eri osaamisen tasoja näissä. Siellä on tosiaan se opetussuunnitelmatyöryhmä, sitten siellä on opettamisen ja opettajan koulutuksen työryhmä, ja 3. on sitten arviointityöryhmä, jossa on pohdittu, että millä tavalla voidaan niin kuin sitten arvioida sitä, että miten me ollaan onnistuttu tämän viitekehyksen jalkauttamisessa ja toteuttamisessa. Ja tosiaan se arviointihan tietenkin meidän näkökulmasta varsinkin se pitäisi olla hyvin tätä formatiivista ja semmoista oppivaa arviointia, jonka kautta me sitten tunnistetaan, että missä me ollaan onnistuttu ja mitä pitäisi tehdä vielä paremmin, ja tämmöistä kehittävää arviointia. Ja tosiaan erityisen paljon tässä tieto- ja kriittinen ymmärrys kohdassa on niitä elementtejä, jotka liittyy myöskin tähän mediaosaamiseen, informaatiolukutaitoon, mutta nehän kaikki liittyy toinen toisiinsa. Jos ajatellaan sananvapautta, ilmaisuvapautta, niin ne on olennaisia asioita demokratian sisällä. On ihmisoikeus on myös se, että meillä on sana- ja ilmaisuvapaus. Ja nyt kun me ollaan Suomessa, reflektoitiin meidän opetussuunnitelmiin näitä, niin meillä on ihan hirveä määrä näitä kaikkia elementtejä eri kohdissa, siellä yleisessä osassa, arvopohjassa, laajallisen osaamisen alueessa, eri oppiaineissa. Eli siitä tuli aikamoinen viidakko, kun siitä käytännössä tosiaan
tarkasteltiin. Tosi, tosi hyvä juttu nähdä. Ja jokainen maa sit toteuttaa tietysti omalla tavallaan tätä. Ja meillä on Suomessa esimerkiksi 2016 käyttöön tulleessa opetussuunnitelman perusteesta on hyvin tuttu kouluihmisille tämä meidän laajallisen osaamisen alue, eli kompetenssi, tämä kokonaisuus, kompetenssien kokonaisuus, niitä on 7 tosiaan perusopetuksessa. Ja oikeasti joka ikisessä näissä laajallisen osaamisen alueissa on elementtejä aika paljonkin, jotka on siinä perhosessa, Euroopan neuvoston perhosessa. Ja nämä linkittyy toinen toisiinsa keskenäänsäkin hyvin monet asiat. Ja nämä on sellaisia, että nämä pitää linkittää siellä ja koulun tasolla niin kuin toteuttaa eri oppiaineiden kautta ne tavoitteet, mitä taas näiden takaa löytyy sieltä opetussuunnitelman perusteista. Ja meillä on Suomi oli varmaan ensimmäinen näistä Euroopan neuvoston maista, joka on huomioinut ne kaikki perhosen systeemit, perhosen ne ulottuvuudet. Ja sen takia meitä on aika paljon pyydettykin esittelemään, että miten me käytännössä ollaan ne huomioita ja miten se käytännössä toteutuu. Ja jotenkin me oltiin niin kuin en tiedä, mistä johtuu. Meillä on ehkä vaan se koulutuksen kehittäminen ollut sellaista, että me ollaan niin kuin menty tässä suhteessakin aika pitkälle. Mutta tosiaan sitten se, että miten niin kuin ihan oikeasti käytännössä sit opitaan kohtaamaan toinen toisemme ja kommunikoimaan avoimesti ja muuttamaan semmoista positiiviseksi sitä toimintakulttuuria, kaikkia kuullaan ja voidaan vapaasti keskustella, osallistua, vaikuttaa, niin siinä on tietenkin paljon tekemistä. Mä nostasin täältä ihan muutaman, tämä laajallisen osaamisen tavoite 7 on äärimmäisen tärkeä, jos ajatellaan demokratiataitojen oppimisen näkökulmasta, osallistuminen, vaikuttaminen, kestävän tulevaisuuden rakentaminen, niin siellä on, tässä on poimittu muun muassa sellaisia elementtejä, jotka on ihan siellä koulujen arjessa, niin ihan niitä keskeisiä asioita, joita tulee toteuttaa, ja siis ihan yhteisesti, että tämä liittyen siis eri oppiaineiden opetukseen, mutta myöskin sitten oppituntien ulkopuoliseen toimintaan. Ja sitten todella se lähtökohta on se, että kaikki on yhdenvertaisia, tasa-arvoisia. Kaikilla on oikeus tulla kuulluksi ja tosiaan niin kuin pyritään luomaan sellaiset olosuhteet, että myöskin ne hiljaiset saadaan mukaan. Hyvin tärkeää on se, että toimitaan myöskin vahvasti koulun ulkopuolisten toimijoiden kanssa. Koulu on osa maailmaa, se ei ole mikään suljettu laitos, vaan päinvastoin yhä tärkeämpää on se jatkuva vuorovaikutus ympäröivän yhteiskunnan, sen lähiyhteisön kanssa kansallisesti, myöskin globaalisti. Nuorethan on jatkuvasti somemaailman kautta globaalisti, ihan pienestä, aika pienestäkin jo yhteydestä tuonne joka puolelle. Sitten toinen, mikä hyvin erityisesti nyt tähän tematiikkaan istuu, niin on tämä monilukutaito, joka tässä on jo nostettu, joka on niin kuin nimenä vähän ehkä hassu, se on aika uusi, se kehitettiin silloin, kun tehtiin sitä edellistä OPS-prosessia, joka valmistui sitten 2014 ja tuli 2016 käyttöön. Tällaista sanaa ei ollut, tällaista multiliterasi, niin sitä ei ole suomeksi. Tämä on pikkusen ehkä tuntu kököltä, mutta ehkä siihen nyt on vähän totuttu, kun ei parempaakaan ole löydetty. Ja tämä monilukutaito tosiaan niin kuin linkittyy hyvin läheisesti tähän mediaosaamiseen. Ja kyllä mun mielestä tämä on niin kuin tosi hyvä käyttää tätä media- ja informaatiolukutaitoa, koska se on niin kuin jotenkin laajempi. Että se media he helposti niin kuin käsitetään ja ymmärretään liian niin kuin suppeena. Että se on tosi tärkeää käyttää niitä molempia yhdessä, koska sitä informaatiohan tulee monelta taholta, ei pelkästään median kautta. Ja tosiaan tieto- ja viestintätekniset taidot linkittyy tietenkin hirveän läheisesti näihin mediataitoihin tänä päivänä. Kaikkihan tapahtuu, ei kaikki, mutta hirveän paljon asioita, niin kuin tänäänkin on nähty, niin tapahtuu tuolla verkon kautta. Ja se nuorten maailma, niin kuinka paljon se elää sitten sieltä niin kuin erilaisten somekanavien kautta. Ja tosiaan sitten se että millä tavalla me luetaan niin kuin maailmaa, että se laaja tekstikäsitys juuri tarkoittaa siitä, Karikin siihen viittasi, että tosiaan että on se kuvalukutaito, tekstit on tietysti oma juttunsa, mutta kuvat, liikkuva kuva, digitaalinen lukutaito. Ja sitten jos ajatellaan, niin kuin, mitä sitten me oikeasti tulkitaan ja arvotetaan sitä informaatiota. Meillä täytyy olla sitä tietoa, ymmärrystä, yleissiivistystä itselläkin, joka sitten kehittyy pikkuhiljaa ja koululla on siinä äärimmäisen tärkeä rooli. Että minkälainen tavallaan semmoinen skeema tulee myös eri oppiaineiden kautta, niin kuin, jotka perustuu kaikki eri, tiedon, niin kuin eri tieteisiin ja tiedonaloihin. Ja mistä, et osataan myöskin sitä evidenssiä hakea, sitä tutkittua tietoa ja ymmärrystä siihen, miten se tutkittu tieto, niin kuin, miten siitä tulee sitten niin kuin yleiseen käyttöön niin kuin sovellettavaa. Ja se on äärimmäisen tärkeä asia. Et sitähän se yleissivistys myöskin on. Et ei se, Riku sanoi, että joo, ei meidän tarvitse osata mitään, että me voidaan googlata.
Mutta sehän just onkin, että hei, mitä sieltä tulee. Voihan se aina, voithan se googlata ja etsiä jotakin wikistä jotakin tiettyjä tietoja jostain maista, vaikka okei, sieltä voi löytyä ihan niin kuin faktajuttuja. Mutta se, että kyllähän sulla pitää olla itsellä päässä niin kuin se ymmärrys ja se tietty sivistys, ja se on niin kuin äärimmäisen tärkeä. Ja just se kriittinen kulttuurinen lukeminen, että miten sä niin kuin eri tilanteissa toimit ja pystyt lukemaan erilaisia kulttuurisia ja sosiaalisia tilanteita ja toimimaan niissä. Ja tässä onkin just nämä eri oppiaineet tärkeässä roolissa, koska siitä kautta tulee sitä syvempää ymmärrystä ja lukutaitoa niiden eri tieteenalojen kautta. Ja akateemista kielitaitoa myöskin. Mä nyt äkkiä itse, kun olen taustatani historia- ja yhteiskuntaopinopettaja alun perin, niin tietysti haluan tuoda tuon historian tuossa, koska se on niin kuin ihan lähtökohtaisesti se, että sieltä opitaan niitä lähteitä, niin kuin lähteitä, tutustutaan lähteisiin, opitaan, että minkälainen merkitys niillä, miten erotetaan fakta mielipiteestä tai mikä on mutua. Nehän on ihan niin kuin perusasioita niin kuin historian opetuksessa, joka sitten heijastuu siihen kaikkeen muuhun. Ja sitten toki muiden oppiaineiden kautta tulee niin kuin muita näkökulmia. Ja justiin se, että mikä on sitä tulkintaa ja minkälaista tulkintaa eri aikoina on tehty tietyistä samoista lähteistä. Ja miten vertaillaan tietoa, miten sitä voidaan käyttää. Ja yhä enemmän, siis tietysti tämä kontekstuaalisuus on historiassa tärkeää, että emme voida irrottaa niitä asioita ja tapahtumia konteksteista, ja mikä on ihmisten ymmärrys silloin kunakin aikana ollut, kun niitä tiettyjä asioita on tapahtunut. Ja juuri se, että yhä enemmän puhutaan nyt siitä niin kuin historian käytöstä, kuinka paljon sitä käytetäänkin niin kuin väärin tiettyihin tarkoitusperiin. Et sekin, että tiedetään, että mikä on ollut ihmisen toiminnan intentio eri tilanteissa, ja nähdään tänä päivänäkin, mitä on taustalla. Ja toki tietysti Kari toitankin esiin, että mitä me huomataan kaikki ne positiiviset asiat. Et se on tärkeä koko aika muistaa, ettei meistä tule ihan vainoharhaisia. Ja yhteiskuntaoppi sit on sit se oppiaine, jossa sit myöskin voidaan hyvin käyttää hyväksi niitä niin kuin historiatietoja, nähdä, missä mennään, missä ollaan, analysoida informaatiota, mediaa, politiikkaa, valtiovaikuttaminen, niitä opiskellaan siellä aika syvällisesti siellä yhteiskuntaopissa. Ja miten, millä perusteella sitten erilaisia päätöksiä vaikka poliitikot tekevät. Ja tosiaan sananvapaus, media ja vaikuttaminen on asioita, joihin tosi vahvasti mennään ja pureudutaan myöskin siellä yhteiskuntaopin oppiaineen kautta. Ja miten käytetään sitten mediatietoja ja taitoja tässä monitulkintaisen informaation ja vaikuttamisen maailmassa, niin yritetään siellä opiskella. Toki tosi tärkeää, että monioppiaineisesti koulussa käydään näitä läpi, niin kuin varmaan kuullaan Valentinan esityksestä pian. Sitten ihan äkkiä mä nostan tämän Euroopan neuvoston, nyt tässä on tämmöinen kampanja, joka liittyy tämän reference framework, sen toteuttamiseen nimenomaan. Ja tämä nyt ei, minulla siinä otsikossa on avain, mutta tämä nyt ei ehkä ole niinkään avain, mutta tämä on yksi mahdollisuus siihen. Meillä on monia mahdollisuuksia, että miten me voidaan koulun tasolla sitten vielä syventyä näihin kysymyksiin. Tässä on niin kuin 6 tämmöistä teemaa, joita sitten niin kuin Euroopan neuvoston verkostoissakin sitten koulut voi keskenään sen niin kuin jakaa ja pohtia siellä, että hei, miten me toimitaan ja minkälaisia hyviä keinoja meillä on vaikka propagandaa, väärän informaatio, valeuutisten käsittelyyn tai miten me ehkäistään syrjintää tai miten me niin kuin voidaan niin kuin estää, niin kuin viedä hyviä asioita eteenpäin ja estää semmoisten ikävien asioiden tapahtumista. Ja tässä on tosiaan Helsingin ranskalais-suomalaisen koulunkin kanssa on yhteistyötä tähän liittyen ja sitä tullaan jatkamaan. Ja tosiaan se on kaiken A ja O, että sen miettiminen, että mitä me niin kuin käytännössä siellä koulun tasolla näitä asioita viedään eteenpäin niin, että ne on nuorille kiinnostavia ja että nuoret on niin kuin elämyksellisesti, kokemuksellisesti mukana. Tässä on nyt justiin tästä Free to Speak Safe to Learn sieltä niin kuin suoraan jotakin otettu. Että tässä on tietysti nämä fake newsitkin ihan ekana, että millä tavalla oikeasti me tunnistetaan se, mitä tässä voi olla takana, se, että yritetään meitä manipuloida demokratiaa vastaan ja vähätellä niitä demokratian tärkeitä asioita. Hirveän tärkeää on se, että hyödynnetään sitä kaikkea, mitä on muualla koulun ulkopuolella opittu. Sitä opitaan yhä enemmän. Mitä nuoret oppii, tässäkin tuli esiin kaikenlaisia asioita. On tosi tärkeää, että niitä jaetaan siellä ja käytetään hyväksi esimerkiksi tällaisissa projekteissa. Ja tosiaan juuri se, että eri niin kuin yhteistyössä tehdään tätäkin. Ja sitten ihan lopuksi pari tämmöistä juttua. Nythän lokakuussa alkaa tämmöinen hauska lastenohjelma. Tämä on tarkoitettu oikeastaan niin kuin ehkä 10-12-vuotiaille, jos sä saisit päättää.
semmoinen Lasten tasavalta-niminen ohjelma tuolla Ylellä. Me ollaan tehty yhteistyötä tässä opetushallitus Yle ja siinä on muitakin toimijoita. Ja tässä on niin kuin tapahtunut niin, että perustuslaista onkin löytynyt semmoinen kohta, että siinä kerrotaankin, että oikeasti valta kuuluukin alle 12-vuotiaalle. Sitten nämä lapset erottaa kaikki kansanedustajat ja ministerit ja presidentti ja ne ottaa vallan. Ja siinä on sitten aika monta osaa, siinä on erilaisia niin kuin kilpailuja ja siihen voi osallistua monella tavalla. Ja tämä on minusta tosi hauskaa, koska tämä on myöskin sitä demokratian niin kuin harjoittelemista ja sitten myöskin siinä niin kuin, opitaan monenlaisia asioita. Toinen sitten tämmöinen tärkeä on marraskuussa. Politiikkaviikko Allianssi sitä järjestää, eli tosiaan se on nuorten politiikkaviikko, nuorten yhteiskunnallisen vaikuttamisen teemaviikko ja nyt on nimenomaan kunta. Siinä Unelmien kunta on kohteena, eli siellä käydään debattia. Siellä on poliitikkoja, kansanedustajia, kuntapäättäjiä mukana, missä oppilaat ja opiskelijat sitten vahvasti heitä tenttaa ja on kaikenlaisia aktiviteetteja. Ja sitten ihan nopeasti näytän vaan lopuksi. Tässä on noin erilaisia linkkejä opetushallituksen sivustoille, missä meillä on sitten opetusta tukevia materiaalia liittyen demokratia ja ihmisoikeudet osallisuusasioihin. Mediakasvatuksen on oma sivustonsa, joita me pyydetään jatkuvasti päivittämään. Siellä on faktapaaristakin tietoa kyllä tietenkin. Ja sitten aika hiljattain meidän tekemiä tai tuottamia julkaisuja on tämä rakentavaa vuorovaikutusta ja sitten tämä resilienssiä rakentamassa opas demokratiakasvatuksen tueksi. Nämä on myöskin englanninkielisinä saatavana ja posvenskana tyylikpiis. Eli sieltä löytyy aika paljon näitä kysymyksiä, joita itsekin on tässä käsitellyt ja erilaisia linkityksiä. Ja sitten vielä ihan lopuksi, että pääministeri Sanna Marinin hallituksella on hyvin vahvasti nämä demokratiakysymykset. On sellainen kansallinen demokratiaohjelma ja nyt on tämmöinen Dino Kakkonen demokratia ja nuorten osallisuuden edistämisen niin kuin ohjelma, josta tullaan varmasti kuulemaan. Ja sitten tämä DIOK, tämä viimeinen, on opetus- ja kulttuuriministeriön tämmöinen demokratia- ja ihmisoikeuskasvatuksen kehittäminen. Siitä varmasti tulee sellaisia projekteja, joista koulutkin tulee kuulemaan. Nämä on vuoteen 2023 asti menossa. Mutta oikeasti mä olen varmasti ylittänyt jo aikani hieman. Ja tosiaankin niin itse haluan niin kuin ehkä sanoa sen, että kyllä mä näen niin kuin tosi tärkeäksi sen, että millä tavalla me voidaan kouluissa niin kuin kohdata tämä muuttunut maailma. Ja sitten myöskin se, mitä kaikkea ne nuoret sinne tuo. Ja sitten toisaalta muistaa ne eri tieteenalojen tosi tärkeä merkitys siinä, että me saadaan sieltä niin kuin niitä tosi tärkeitä niin kuin tieteenalapohjaisia perusasioita ja sitä yleissivistystä. Kiitos oikein paljon.